Morjesta. Moi. No. Tuli sitten tilaa kattoo. Joo, totta kai. Mennään tästä vaan tänne. Okei, se on täällä. Joo, tossa on oikealla heti eka luokkahuone. Alright. Verhot ja muut vermeet löytyy, että... Joo. Aika tilava. Tilava oloinen. Jumppapallot mahtuu, niin... Yes. Jeps. Seinä on tässä. Et hyvin kuuluu tommosta... Niin tää on kipsi jotain levyä. Joo, kipsilevy. Aika ohue. On, ekstra uutta, niin... Jaa. Pysyy, niin... Täällä on varasto sitten. Otetaan tosta. Aika hyvin on hyllytila, On. kun saa nää kamat tässä. Niin. Joo, niitähän ei saa sitten. Häh? Niitähän ei saa sitten pois, niin... Oo, joo. Okei. Se on semmonen. Joo. Täällä on tämmönen. Tää on tämmönen, joo. Tää, oho. Joo. Mikäs tää? Se on siis palakattoa. Et se on Lattialla? Joo. Et mua on tykätty pitää siinä. Et jotkuhan pitää tuollakin sitä, mutta toi on niinku... Niin, voisiko se nyt laittaa sitten niinku? Siis senhän voi laittaa sinne. Niin siis nyt voidaanko laittaa? Siis no, nyt ehkä ei voi, mutta kuitenkin kyllä se voi sinne sitten laittaa, jos haluaa. Niin. Joo. Joskus on ollut hometta, mutta ei ole nyt ollut. Kuitenkaan. Ai, on ollut hometta. On ollut joskus, joo. Ei ole nyt. Joo. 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 Ei siinä sit muuta, että tossa on sit hätäpoistumistie, jos hätä sattuu, niin siitä pääsee avaimella. Avaimella tosiaan eteenpäin. Joo. Mennään vaan. Joo. Joo. Jatketaan. Oliks tässä nyt sitten? Ei tässä, että tuossa on sit pari samanlaista luokkaa, mutta ei me sinne mennä nyt ollenkaan. Joo. Että tossa on sit vielä sammuttimen kuva, niin... Niin oliks tässä nyt jossain sitten sammutin? Siis sammuttimen saa tohon, niin siinä on kuva valmiiksi jo. Jos sammutin tarvii, niin sen saa laittaa siihen. Joo. Joo. No. Jos tehdään niin, että mä nyt mietin tässä ja ihan rauhassa sitten niin kuin ilmoittelen. Joo, että ilmoittele rauhassa, joo. Mutta joo, kiitos sulle ja Kiitos. morjens. Morjes.